No moi taas. Tällainen, ei nyt ihan normialoitusta, mikä oli ekas videossa. Mutta ei se ole nyt mitään. Joo, Part 2 siis. Kaikki hiljeni. Tai... Mitä me tehdään täällä yhdellä pistonilla? En mä tiedä. Keksitään jotain hauskaa sille. Mä keksin. Tää suihku. Joo muuten. Tarvitaan vaan yksi ironingotti enemmän. No, that means we have to go mining. Tai jos me And get some friggin' wood. jos tonne kellariin me saatais tästä vietyä tätä vettä sinne. No niin. No me lähdään ainakin mainaa. Nähdään. No nähdään pian. No siis mäkin voisin tulla. Sehän tänne joku tämmönen huone kans. Mä lähden tästä. Ja mä kaivan tästä vähän cobblestonea, niin voidaan tehdä joku semmonen... Jaha, monsuunat tuli. Monsuuno essence, mikä essentils, mikä lie se onkaan. No tysäs ne hiiltä. Mutta meidän pitää alkaa hakea sitä puutakin. Vois. Me tehdään tämmösen niinku kuuti, jos tästä löytyis vaikka jotain. Joo, mä löysin jo rautaakin. Löysitkö? Joo, aika paljonkin. Mä löysin 6. Paras mahdollinen määrä, mitä voi löytää on, oliko se nyt 13. Arvaa mitä... Mä oon löytänyt kerran rautaa 16. Ne on 2 semmoista, missä on 8 semmoista kuutiota kiinni toisessa. Arvaa mikä on mulla hyvä yksi kerta, kun pelasin tuolla toisella servulla. Mä löysin niinku varmaan 30 rautaa yhdestä luolasta, missä mä kävin. Mäkin löysin rautaa. Mutta me tarvitaan sitä puuta. Mä sanon se. Sitten jossain vaiheessa. Tässäkin on aika paljon. Oh, tässä on 8. Joku 9, tässä on 9kin. Ehkä tää riittää nyt tältä mainaamisen. Hei, ota sä nää, niin vie ne uuniin. Mä mainaan vielä vähän lisää. Joo, mä käyn tekesin. Voinko mä tehdä itselleni Iron Swordia ja... Joten mullekin. Joo, joten molemmille. Tästä nyt tuli sen verran. Koska se vanha meni johonkin 6. Tää sade on kyllä aika ärsyttävä. Mikä? Sade. Mä lähden tekemään... Vois mä otan torchen, mä voisin lähteä tästä kenties semmoista tunnelia näin. Kierreportaita olemassa. Kierreportaita. Mulla on näistä kato hyvä on, niin mä oon löytänyt aika monta kertaa tällä tyylillä minechatti. Jos mä luomaan hävitä, että sais noita luoja. Kato jos näkee vähän se. Kun on se... Niin Pikku hetki katsojat. Pieni hetki.